hei vaan kaikki katsojat, nyt kävi jotain, mitä ei pitäisi tapahtua. Eli nyt pappa, kerro mitä me ollaan menossa tekemään tonne. Me ollaan menossa tekemään, tai Helsingin Uutiset tulee tuohon paikalle ja ne haluaa tehdä juttua meistä. Kyllä. Tai siitä kiinteistöstä, ei ne Kiinteistöstä. meistä. Juu. Eli niitä kiinnostaa vissiin se, että minkä takia toi on mennyt tommoseen kuntoon. Joo. Ja juttu on tää, että katsotaan mitä tohon edes vois siis sanoa. Kun me ei voida kertoa oikein varmaan mitään. toistetaan sitä, mitä me ollaan Kyllä. tähän saakka sanottu, että ehkä ne haluaa tietää purkuhinnan ja jotain tällaista ja vähän mielipidettä ja fiilistä mutta varmaan ei ne nyt turhan päin, että ne tulisi, että jostain ne on saanut tietoa. Onhan ne aikaisemminkin ollut yhteydessä ja näin, mutta silloin ne ei tehnyt juttua, että Ei. nyt sitten tehdään joku pikku homma siitä. Ja sitten Jep. me tehdään meidän oma homma. Kyllä. Ja me nähdään toi kiinteistö, että missä kunnossa on nyt. Tai niinku kuin pitkällä ne on purkanut sen. Se mua kiinnostaa Me ei olla käyty kovasti. viikkoa Joo, ehkä se tuossa. mua kiinnostaa kovasti, koska mä oletan, että se on, siellä vedetään nyt sitä pohjakerrosta, missä oli saunatilat ja nää, niin niitä varmaan. Tai sitten, jos on oikein reippaasti tehty, niin sitten ne on jopa vittu kun hyvä värinen on. Niin. Sitten ne on ehkä mahdollisesti jo täyttämässä sitä Juu. mestaa. Saa nähdä. Mä veikkaan, että siinä ei ole paljon jäljellä enää. Toivon Et se on mukaan ihan ei. niinku, että Toivon liikutaan mukaan vaan. ei ole. Mut katsotaan. Koska laskujakin on maksettu jo aika pitkän nippu. Juu. Ollaanko me yli puolen väliin hoidettu kaikki? Tyyliin puolet, joo. Joo. Niin. Ja nyt me saavutaan tänne Suomen kulttuurikehtoon sitten. Älä nyt, tää on hyvä alue. Tää on Siis hyvä tää alue. kehittyy koko ajan, tää On, Malmi. on. Tää on ollut ehkä joskus tommonen. Tää oli tämmönen pieni kevennys vaan tähän väliin, koska ei saa olla liian vakavaa. Ei kun just niin. Muuten homma ei toimi. Juu. No niin. Katsotaan kun mennään tohon. No niin, kohti jatkuu. Eli nyt. Joo, eli sen verran, että siis eilen illalla mulle tuli tekstiviesti. Puhelimeen mä olin himassa, mä katsoin ja tuli ensimmäinen liidi. Juu. Ja kaveri oli todella asiallinen, dikkaa meidän kanavasta ja tästä jutusta. Ja niin tänään kun mä saavuin tänne töihin, niin sieltä otti tän liidin yhteyshenkilö niin kuin muun yhteyttä ja lähti vetää eteenpäin. Ja kattokaa, Siinä se on. siinä se on. Toi on vähän kuin olisi tommonen heatseek, missä oli osunut. Oh. Jännä. Toi näyttää hyvältä. Mut siis se oli hyvä. Joku Joo. otti yhteyttä. Hyvä tyyppi. Joo, ja me kerrottiin pelisäännöt siinä puhelimessa. Ja se, että se lähti eteenpäin heti. Juu. Heti sit se Aivan kaveri saman otti tien. yhteyttä. Niin Aivan saman tien. kova että juttu. homma toimii. Oh. Lisää vaan. Niin saadaan hommaa liikkeelle. Ja Juu. Katsotaan, kaivuri ei käy. Onkohan se syömässä? Voi olla. kohta selviää. Moristetaan naapurille. Ei nähnyt. Ei haittaa. Siinähän ne on. Noniin. Talosiirto. Siinä on. On se. Se on pohjaa myöden. Oh. Tästä jappastaa. Käydään kattoo. Joo. No niin. Hokkus pokkus. Taas Nyt- ollaan täällä. Nyt ollaan täällä. Käydään kattoo. Täällähän on tapahtunut nyt sitten ihan niinku reilusti. Mennään tonne itse asiassa tohon nurkkaan. Tsiikataan siitä. Jytki onko parhaimmassakin diskossa saatana basso hakkaa. Siinä Helsingin talosiirto tekee taas. Veikkaan, ettei kuulu ihan tosta kameralta. Pitäis olla paperille kirjoitettu, että mitä puhuu. Niin pitää. Ja ei tässä kyllä kuulu. Kävellään tonne takaisin. Ja vettähän ne ruiskuttaa tonne sen takia, ettei pölise niin Joo. kovin. Ja kerro tähän. Eli äsken tossa oli toi Helsingin Uutiset. Joo, Niitten kanssa oltiin joo. tossa varmaan tunti. Juu. Puhuttiin, niin ne tekee jutun tosta. Katsotaan sit mitä ne kirjoittaa. Eli ei ollut parikin tuntia meni, mutta Voi olla se joo. on hyvä, että kiinnostus on herännyt Juu. monesta suunnasta ja kerrotaan vähän. Me voidaan mennä, varmaan lähetään tosta. Juu. Meidän Joo. täytyy Mikke käydä vastaan duunista jo ja Joo. en tiedä, täytyy sanoa, hyvä mieli. Joo. Ja sitten, niin, tuliko se sanottua siinä yhdellä videolla jo se, että tuli ensimmäinen liidi? Kyllä tuli joo. Kyllä Okei, tuli mutta sanottua. sanotaan se nyt uudestaan ja sitä lähdetään työstämään nyt sitten eteenpäin.
Joo. Toivon mukaan siitä tulisi jotain. Joo, ja toi Helsingin Uutiset, niin niillä oli se, että ne tekee jutun siitä, ne tekee vissiin tällaisia juttuja, että minkä takia nämä jää tyhjilleen. Täällä on muitakin siinä rakennuksia ympäri Helsinkiä ja pääkaupunkiseutua, mitkä jää tyhjilleen, niin siksi tää kiinnosti niitä. Joo. Mutta ihan hyvä tyyppi. Siinäkin just vaan se, että olisi ollut kiva just, että olisi voinut kertoa koko sen homman ja että ne vois julkaista sen koko tarinan, kun nehän osaa kirjoittaa sen hyvin. Tiedätkö? Niin, että siinä tulee ilmenä kaikki pointit. Kun kaikki sopimukset ei pääty niinku, ei jatku ikuisuuteen. Joo. Kaunis päivä tulee sieltä vielä. Mutta tää oli hyvä. Kyllä tossakin näki, että aika neiti tai rouva säpsähti aika paljon, kun kerrottiin juttuja, että mitä niinku on tapahtunut. Kyllä sitä vaikutti kiinnostava. Oli. Ainakin. Ei se muuten olisi näin pitkään ollutkaan siinä. Ei. Mut toi... Ja sit toi eteneminen tossa purussa, niin tosta tulee niinku hyvä fiilis. Joo, niin on. Nää ei huuda meille. Ei. Vaikka vois kuvitella, että se ei. Mut tää on hyvä. Tästä nähdään vielä sivusta nyt ja otetaan pieni pätkä. Tästä ollaan ajettu aika monta kertaa ohi. Siinä se on. Siellä ne oli. Ne tykkäs. Joo. Onko mitään muuta sanottavaa? Nyt ollaan nähty. Ei, tuli ehkä puhuttua tuossa äsken niin paljon. Nyt on jutut vähän vähissä. Niin. Mutta tää nyt oli vaan tämmönen klippi, että heitetään mitä ollaan taas nyt tehty ja lisää tulee. Ja sitten yksi juttu olisi mielessä kyllä. Heittäkää ideoita, mistä te haluatte nähdä tai haluatteko te nähdä jotain muita juttuja. Niin ja toivottavasti ne halus nähdä Harrikka niitä videot kun menee kurvaan. Kun niitä kyllä löytyisi. Joo, niitä löytyy. Tai sitten kun me mennään vaikka kalastamaan, mutta ei se kiinnosta. Safka. Me ollaan kaikki aika hyviä kokkeja. Kyllä. Niin vois tehdä yhden piruttaan. Vastatkaa tähän näin. Tehdäänkö yksi tommonen Safka-video teille? Niin. Meillä on vähän erikoisempaa ruokaa, ei ihan perunanmuusia ja lihapullia, vaan tehdään ihan niinku kunnon pöperöitä. Niin siinä voisi olla yksi idea, jos kiinnostaa, mutta heittäkää jotain kommenttia tulemaan. Kyllä. Me ollaan muuten bussikaistalla taas. Niin ollaan. Nyt mä vittu ei vedetään tuohon. Tuollahan se päättyy kohta. Näillä eväillä me mennään. Näillä me mennään.